Saataan mennä tää peli. Hello ja tervetuloa Robloxin pariin. Mä oon vältellyt tätä peliä kuin ruttoa. Ja miksi? Kun mulla on ollut semmonen... Roblox. Multa on pyydetty ihan sikana sitä, että mä pelaan sitä Dress to Impress-peliä, mikä on täällä Robloxissa. Ja totta puhuen, mä kyllä tykkään tosi paljon semmosista dress-up-peleistä. Ja siksi mä haluan antaa tälle uuden mahdollisuuden, joten tehdään käyttäjä. 9. syyskuuta. Mulla on synttärit ihan just. Namiko Links. Ai se on käytössä. Miten mä jotenkin arvasin tän? Mä en Snapchatissakään saa mun omaa käyttäjänimeä. No. Olisiko sitten... No miksi? Ei. Okei, sekin on käytössä. Ei. Okei. Ei. Aha. 9. 9. 9. No, noin monta 9. Mä en halua mitään numeroita. No minkä mä sit keksin? The Namiko Links. No se on. Mut sit kai... En mä tiedä, onks toi... Onks toi vähän liikaa? Namiko Links... on paras kaikista tubettajista. Ai se on liian pitkä. Mikään ei käy. No niin. Onks tää se peli? Miksi tää näyttää ihan 101 pelit pelaa jotain näistä? Badies ja sit tossa joku tyyppi hakkaa jollain naulotta tulla pesäpallomailalla jotain. Mitä tää tapahtuu? Terapiaa! Ai että täällä voi mennä terapiaa, okei. Onks täällä joku deittipeli? Soulin vessasimuleittori? That's not my neighbor. Se on tehty tänne. Portal. Ja Buckshot Mayhem. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mä en edes tiennyt, että täällä on tämmösiä niinku pieniä pelejä. Mä ajattelin, että tässä on niinku joku hubi, mistä sit kävellään vähän niinku Minecraftissa silleen eri minipeleihin. Cheese Escape, tää näyttää hauska. No niin, täällähän on muuten kauhupelejäkin. Kauhupelejä, Heti ensimmäisenä täällä on tää Dress to Impress Slay. Okei, no niin, nyt on keksitty hyvä nimi. Nyt kukaan ei tiedä, että se olen minä. Mä oon saanut joku viestin. Welcome to Roblox. Mä ajattelin, että joku on jo ihan siellä silleen, että not Namiko Links. No toi on ihan varmasti se oikea Namiko Links. Mitä näitä Namiko Linksejä on näin paljon? Se vaan jatkuu. Täällä on joku, joka näyttääkin vähän multa. Kalkkuna Namiko Links 1. Kuka? Miksi nämä kaikki muut on tämmösiä Lego-ukkeleita ja toi on kalkkuna? Musta tuntuu, että tästä tulee vaan rumempi, mitä enemmän mä tökin tätä. Wow, nyt mä kokeilin erilaisia hiuksia. Tää ei parantanut tän ulkonäköä nyt kyllä. Näistä tulee kyllä mieleen myös Bratz aika pahasti. Mut silleen hyvällä tavalla, mä tykkään Bratzeista. Mitäs nyt, jos me halutaan pelata tätä Dress to Impress-peliä? Wow, onpa fashion. Fashion. Oh. Kaikilla on jotain vihreätä päällä, onks täällä joku kääriä teema? Toi näyttää ihan kääriältä. Minuutti aikaa! Miten mä ehdin minuutissa tehdä yhtään mitään? Miten mä otan... Put on. Aha. Oh, ja tässä on päättää värin! Eikö? Nää kaikilla on ton väristä, niin mäkin otan ton väristä. Tässä on joku selkeä teema, mitä mä en tajuu. Miksi siinä on taas niinku rintojen kohdalla tommoset valkoiset läikät? Ai, tässä voi vaihtaa kahta eri sävyä. Pistetään vaikka kuulokkeet. Wow. Ja shortsit, koska aika loppuu. Apua, kauhea. Mulla ei ole hiuksia eikä naamaa. Mitä? Tää alkoi niin nopeesti. Ai ja nyt nähdään, että miten tätä peliä pitäisi pelata. Nyt tulee kyllä copyright-musiikit täältä, että te ette saa kuunnella näitä. Voiko tässä poseerata? Mitä nää tarkoittaa? Mikä tää on? Mä ymmärrän, miksi te tykkäätte tästä pelistä, kun tässä on tämmönen kunnon fashion show vielä sit siihen. Mä en tiedä tästä teemasta mitään. Ai mä saan arvostella näitä! Mä saan arvostella! Tää on hieno! Ei, mä en ehtinyt painaa sitä! Hei, tosta sen sai pois! Ihanaa! Nyt te voitte kuulla kans tätä ääniä. Sieltä tulee taas hieno. Oo, tää on oikeesti hieno. Mä annan tälle näin paljon tähtiä. Damn! Toi tulee kääriä mieleen. Eikä tästä tulee kyllä kaikki täydet pisteet. Suomi! Hei, se olen minä! Wow! Kyllä nyt antakaa täydet pisteet. Ai, mä olin viimeinen, okei. Okay. Onneksi. En tiedä. Oho. Hei, mä osasin laittaa musiikin pois päältä. Ihanaa. Siis tässä voi ostaa kävelynopeutta. Ja vipin. Mä voin ottaa mun vaatteet pois. Noin, hävettää. Aha, no niin nyt. Childhood stories. Aika vähän tässä on aikaa keksiä mitään, mitä laittaa päälle. Mitä täällä edes on? Pistetään tää. Ai, siinä on erikseen nämä hihat.
Jos mä oon Barbie. Ollaan Barbie, se on helppo. Mistä te saatte ihonväriä vaihettua, ihmiset? Hei, täällä on joku Nails-tyyppi. Tästä, siis mä oon kuullut, että tää tyyppi, joka laittaa näitä kynsiä tässä. Miten tästä pääsee pois? Tässä mennään näin. Oh, tässä on näin pitkä aika, kun tässä saa olla. Oho. Siis tästä tuli ihan hirveästi lorea tästä tyypistä, joka tuolla tekee noita kynsiä. Se oli yksi osa myös, miksi mä innostuin tästä pelistä. Joten kiitos Game Theory-kanavalle, kun mä sieltä sain idean. Hei, toi on hyvä Barbie. Joo. Otetaan noi hiukset pois sieltä alta. Mitä nää on? Mitä nää on? Ah, täällä saa laittaa näitä naamoja. Siinä on siniset silmät. Ai, mitä? Ai, tää on joku VIP. Mä en saa ottaa näitä. Okei. Okay. Saanko mä ottaa näitä? Okei, mä saan ottaa näitä. Mikä näistä olisi kaikista eniten Barbie? Toi on ihan supersöpö ilme. No toi näyttää tarpeeksi Barbieilta varmaan. Mistä ihon väri vaihdetaan? Tästä taitaa olla pelkästään meikki. Miten tästä pääsee pois? Näin, hyppäämällä, okei. Miten sä vaihdat ihon väriä? Mä en halua olla harmaa Barbie. Kukaan teistä ei ole enää harmaa. Missä te olette vaihtanut sen ihon värin? Mitä muuta Barbilla olisi? Sillä on kengät. Sillä on kengät. Ei kun sillä pitäisi olla semmoset oikein korko toi. Miksi mulla on ne punaiset tuolla alla? Miten mä saan sen pois sieltä? Ei. Ihan viimeinen nappi tuolta. Pois nää punaiset. Noin. Mä haluaisin olla ihon väriltäni muu kuin harmaa. Onko se tää? Oh, tästäkö se vaihdetaan? Tästä se vaihdetaan! Hyvä! Just ennen kun aika loppuu. 9-0 olisi, jos se olisi. Ai kauhea, mä näytän just siltä, että mä just ehdittää tän asun. Onko tähän nallepu? Voispa tähän laittaa jonkun otsikon tai jotain, että hei, nallepu tai jotain. Oho, sieltä tulee tämmönen keiju. Tää on kyllä aika hieno. Tää antaa mulle, mä annan kyllä tälle täydet tähdet, tää oli hieno. Tufei, hei, se pystyy laittaa siihen vielä tommosen. Onko se niinku täältä chatista? Winnie the Pooh, joo, se oli. Ja se oli niinku hammaskeiju toi äskönen. Hello, fellow kids. Pitäisikö mun laittaa tänne chattiin kans, että hei, mä oon Barbie. Jee, mä en osaa poseerata. Miten mä hyppään? Chick, näin. Oi, hei, tossa pitää tehdä tommosia. Okei, mä olin vaan silleen, drop the mic. Hei, mä pääsin kolmanneksi! Tää oli mun ensimmäinen kunnon peli ja mä pääsin kolmanneksi. Ei vitsi. Mä oon hyvä tässä pelissä. Ai kauhee. Varo! Minä innostun tämmöisestä! Ei saa palkita. Voiko täällä mennä jo siihen huoneeseen, missä oli niitä? Mikä tää huone on? Ha! Sä voit mennä tänne? Mikä paikka tää on? Sä vaan hypit tänne. Tässä on joku parkour. Ha? Ha? Ui! Ja nyt mä pääsin tänne. Jipii! I can see why you like this game. Okei, hei! Nyt alkaa seuraava peli. Nyt mä oon valmis. Nyt mä tiedän, mitä mä teen. Arcade! Siistiä. Otetaanko Arcadesta joku Five Nights at Freddy's? Mun tulee mieleen se, kun mä just pelasin sitä. Toi mun Freddy. Tää maksaa! Missä on mulle kauluspaita? Missä kaikki muut ihmiset on? Täällä ei oo kauluspaitaa. Se on aika basic stuff. Täällä ei oo kauluspaitaa. Hei, kyllä tää nyt kauluspaita pitäis olla. Mitä mä sitten teen, jos mä en saa... No tehdään vaan joku söpö asun niin nopeasti kuin mitä 3 minuutissa pystyy tekemään. Nyt tulee kuule niin ikoninen meikäläinen. Eikä tästä loppuu aika, pitää hakea äkkiä hiukset päähän. Mitkä näistä on niinku mun hiukset? No nää jos nois ruskeet. Ehinkö vielä hakemaan kengät jalkaa? Saaks täältä mitään? Pistää tommonen kaulahuivi. Fine, why not? Saaks tässä korvikset? Joo, kivat korvikset. Se oli siinä. Mä tein itseni. Ah, tää oli niin nopea. Mä oon ensimmäinen. Ai niinku mä olin täällä ensimmäisenä myös. Tadaa! Ai niin, mun piti paseerata! Chick, yeah! Slick, yeah! Mä, jepii! Oho, confident! Ai kauhea! Tää on vaikeeta. Tää oli niinku Mario. Tää ei selkeesti ehtinyt tehdä mitään. Mikäs tää on? Se on vaan kans coolin näköinen. Tääkään ei ehtinyt tehdä mitään. Mä voitan tää helposti, jos täällä ei oo ketään, ketkä kilpailee mun kanssa. Ai, tässä oli kaikki kilpailijat! Miksi siinä äskeisessä kilpailussa oli niin paljon siistempiä asoja, ja nyt oli niinku vaan nää? Ja mä en edes päässyt, ja noin pääst! Mario olisi pitänyt päästä enemmän kuin teidän! Mikä toi nyt oli? Hei! Mä en ymmärrä tätä peliä oikeesti. At the beach! Okei. Miten mä saan tämän mun posen pois? At the beach. Beach. Otetaan kunnon keltainen, semmonen iloinen. Voinko mä kokea? Mä voin varmaan vaan kopioida tämänkin. Joo, paljon helpompaa. Jäätölö! Oh, täydellistä!
Mä otan kaikki tästä samasta paikasta. Mä en ole nyt yhtään luova. Ootas, otetaan täältä jotkut toiset lasit. Mä en tiennyt, että näitä hiuksien väriäkin voi vaihtaa näin paljon. Sitten vielä paljon tilpehööriä. Mistä me saadaan lisää tilpehööriä? Tässä loppuu aika. Äkkiä, korut on tuolla päin. Anna mulle joku koru. Joku kiva. Toi rannekoru. Joo, hyvä. Vaikka kaulakoru. Joka ei ehitty vaihtaa väriä. Oh no! Ai mä oon taas ensimmäinen. Wow. Aurinkoinen. Antakaa paljon pisteitä, kiitos. Onneksi toi jäätelö on tuon kaulakorun edessä. Siinä pitäisi olla nimittäin. Painoin poseani myöhässä. Tää on oikeesti ihan hieno. Onks nää kaikki jostain vippipuolelta? Hei, toi näyttää vähän multa. Paitsi ruskeilla silmillä. Okei, lila. Mä annan sulle hyvät tähdet sen takia. No ehkä ihan... Joo, annetaan kuitenkin, kun sillä on lila. No, tässä on vähän liian monta väriä, mutta sit samalla se on oikeastaan aika söpö, että siinä on niin monta väriä. Tää on aika nätti. Ja winners are... Please. Mä en päässyt. Oikeastaan. Mä oon vaan nähnyt niin monta TikTokia tästä, että vaan menee tälleen. Miks tää on tämmönen tää peli? Wee. Jungle. Okei, se on ehkä ihan okei. Tästä ei tuu kyllä nyt viidakko vipaa yhtään. Pitäisikö sen olla jotenkin vihreä? Täällä voi ottaa patterneja. Oisit heti sanonut, että on tämmösiä. Ai nää ei voi vaihtaa väriä. Ne on niinku aina ton värisiä vai? Ei, toihan on jotenkin liitti. Eiku toi kyllä safari enemmän kuin viidakko. Eikä tuolla ole niin paljon parempi semmonen niinku mitä mä oisin ajatellut. Ja vaikka tommoset lasit. Ei, noi on huonot lasit. Äkkiä pois. Tommonen hattu. Ei! Se jäi mun pää, kun mä en... Mä en osaa tätä, kun mä oon vielä ensimmäisenä vähänkö noloa. Tää on hirveä! Ihan hirveä! Nyt mä teen näitä poseja tässä tälleen. Yeah, vote for me. Eikä, tää on oikeesti hieno. Vaikka tosta kirahvikuosista ei tuu kyllä ihan viidakko. Mutta mistä sä sait tommoset kengät? Onks toi niinku karhu vai apina? Wow! Tää on sitä jotain. Hei, se tekee tuon saman jutun kuin mitä mä! Se on mun kaveri. Vielä tulee joku. Oho, tää on ihan hieno. Se on niinku tiikeri. New rank, rising star. Mitä se tarkoittaa? Eli mä pääsin new modelista rising stariksi nytte. No niin, ei olla mikään uusi tyttö täällä, niin. Dripping in gold. Toi kuulostaa ihan hyvältä. Voiko tässä vaihtaa näiden niinku järjestystä, että miten nää on sun päällä? Jos mä niinku haluun tänne alle tän. Ei se näkyy sieltä alta. Pystyykö tän laittamaan tähän päälle? Ei. Hitsi se niinku menee sen päälle, tulee hassusti. Mihin toi rusetti menee? Tänne taakse. Oho. Laitetaan noin lasit vaikka. Oho! Ja aika loppuu ja mulla on hiuksia päässä. Eiks mä enää sinne laittaa mitään hiuksia? Ensimmäiset hiukset, mitkä sieltä tulee? Pelkät etuhiukset! Ei, mä käytin niin paljon aikaa! Oh no, se näyttää niin hirveältä! Nyt olisi pitänyt kyllä laittaa hiukset ensimmäisenä. Sieltä tulee semmonen, että näin tää olisi pitänyt tehdä. On hienoa. Oho, tääkin on kyllä hieno. Ja nyt tulee tää överikuningatar. Sieltä kyllä nyt tulee jotain paitaa tuolta alta. Tää on nyt vähän mennyt vähän liikaa. Liikaa on. Mut tossakin on näköjään ihan selkeästi pistetty tonne alle, että se oikein niin kuin näkyy sieltä. Mua vähän häiritsee. Ja voittajat on tässä. No tän mä osasin aavistaakin, että ne menee noin. Ai kauhea, hyvin kauhea äkkiä pois noin kaikki. Pahalta näyttää. Täällä voi mennä tänne ulos rannallekin. Oho! Ai täälläkin voi olla. Voinko mä mennä uimaan? Mikäs tässä on? Ei. Ai, tässä voi ottaa kuvia. Future career! Oh, ammatti! Mitä patterneissa oli niinku verkkosukkahousut, eiks ollut? On! Mutta tää on tämmönen romanttinen, ei tähän sovi tommonen. Ei! Mä en ehdi ottaa taaskaan hiuksia! Hiukset, hiukset, hiukset! Ihan mitkä vaan hiukset! Hiukset! Äkkiä jotkut hiukset! Ihan mitkä vaan! Ihan mitkä vaan hiukset! Ah! Okei, okay. No siitä tuli nyt mitä tuli. Se on tubettaja. Ja mä tuun ensimmäisenä. Ei. Mä en oo näin nopee. Okei. Okay. Sit mä menen tosta vaan pois tulleen. Oh no. Mikä tää ammatti on? Se on vaan rikas.
vai? Artista, artisti. Ahaa. Mikä tää on? Onks tää joku laulaja? Oo, onpas cool. Mistä se tommosen sai? Varmaan joku vippi. Siksi siinä on punaiset nimet vai? Näiden tulevaisuuden ammatti on kaikki, niin kuin, että on famous ja on rikas ja on rikas myös. Se on mun ammatti, olla rikas. Oo, tää on joku niin kuin, muotisuunnittelija. Wow, mikä tää? Lääkäri. Hei, tää on oikea ammatti. Mä annan tälle tähtiä, kun se on oikea ammatti. Oi, tää on hieno, kun se... Okei, mä tykkään vaan baskereista. Pitäis laittaa baskeri useammin. Tää on hieno. Mut mä en tiedä, mikä tää sun ammatti on. Se on varmaan niinku... taas rikas, vai? Tai sit sekin oli muotisuunnittelija. Oi! Onks tääkin muotisuunnittelija? Tää näyttää muotisuunnittelijalta. Tää on aika cool. Aha, se on niinku sihteeri. Aha, no niin, rikas voitti. Mut hei, nää pääs kakkoseksi ja kolmoseksi. Mikä? Sä, siis mitä? Sulle tuli vaan pyrstö ja sit sä lähit ylöspäin. Miten sä sait pyrstön? En mä päässyt tästä ylös. Me ollaan luusereita, kun me ollaan jääty tänne alas jumiin. Eikö tästä pääse ylös? Oh. Eli nyt tullaan varkaita ja poliisejakö? Musta ei tuu mieleen todellakaan poliisi. Ollaan rikollisia sitten. Okei, sit vielä joku koru täältä. Noniin. Meikäläinen on rosvo. Ei ollut kovin hyvä rosvo. Hirveen nopea pitää olla. Mutta kato, mun on tämmöset raitakuviot. Tii vähän niinku rosvo. Mut nää ei oikein sovi tähän, nää on mun lasit. Joo. Mä en osaa näitä poseja myöskään. Wow! Ja tää on poliisi. Siis nää on taidokkaita. Noin nopeesti. Mistä te saitte kauluspaidan? Ja siellä on toinen, joka on löytänyt. Eikö toi ei oo kauluspaita? Se on tehnyt itse tämmösen kauluspaidan. Okei. Okay. Tääkin on hieno. Näillä on vielä tommonen niinku... poseeraus. Täällä ei ole ketään muita rosvoja. Mä oon niinku ainoa rosvo teistä. Ja jännitys tiivistyy. Minä en päässyt sinne, vaikka olin erilainen ja olin rosvo. Kaikki muut oli poliiseja. No ei tää kyllä mikään hieno asu ollut. Mä voin leikkiä, että mä pääsin ykköseksi. Jipi. Party girl. No tätä mä en kyllä varmaan voita. Mä oon karaokeessa, kun mulla on mikrofoni. Pitäisikö mennä tämmöisellä punaisella? Pitää, koska aika menee. Mä en ikinä ehdi tehdä näitä ajoissa. Apua. Ei, nää hihat vielä. Ei, apua. Miksi mulla aina menee näin? Mä en taaskaan ehtinyt tehdä sitä loppuun. No nyt toi näyttää siltä, että se olisi tarkoituksella. Mulla on lila kaulakoru. Ehkä me ei liikuta mitään. Niin sit se kaulakoru ei näy, että se on lila. Ai voi, tän olisi pitänyt olla kokonaan punainen. Tinkerbell. Party girl. Tää on ihan hieno. Mutta tota, onks tää party girl? Snow White? Mitä, miksi nämä kaikki tekee jotain näitä tämmösiä satuhahmoja? Party girl oli se teema. Hei, pysykää teemassa. Tälläkin on vaaleanpunainen ja punainen yhdistelmä, kun mä tein vahingossa vaaleanpunaisen ja punaisen yhdistelmän. Ihan kiva. Hieno. Oho. Tässä on rokkia. Tykkään noista hiuksista, mutta muusta en tykkääkään. Jännitys tiivistyy, haittasiko se, että minulla oli vaaleanpunaista? Haittasi. Nää pääsee pitäisikö tässä vaan tehdä joku cosplay, niin sit voittaa vaikka se ei olekaan se aihe siinä. Me right now? Eikä, vähänkö hauska teema. Mä en malta enää lopettaa tän pelaamista. No otetaan se meikäläinen just nyt. Niin, just tää on ruskea tää ensimmäinen. Mitä? Eikö siinä saa... Hei, toi on huijausta. Tos näytti, että siinä olisi voinut valita enemmän sävyjä. No ehkä me mennään tällä, vaikka se ei olekaan ihan. Mulla on tämmöset urheilurintsikat, jotka on lilat. Ja sit sen päällä on huppari. Otetaan kamera, koska mä kuvaan justiinsa. Mulla on, hei, täällä on sydänkaulakoru! Hei, ihanaa! Mulla on tommonen sydänkaulakoru. Sitten vielä jotkut lökäpöksyt, voiko näitä ottaa? Ei. Ja sitten vaan, että ei voi ottaa. Mitä? No nää voi ottaa. Häh? Miksi nää saa sit ottaa? Vai tää toikin, ettei oo Adidas? Noin. Voiko tota ottaa? Ei. Mitä tota? Takin voi ottaa. Jos sen laittaa lilaksi, niin sit se on vähän niinku huppari. Kuulokkeet! Hei, mulla on kuulokkeet päässä. Laitetaan ne. Olisiko täällä ollut jotain? Mitä nää on? Jos nää laittaa saman sävyiseksi kuin toi. Harjoitellaanko me joku pose valmiiksi? 8 ja 9 ja... 10. Joo, laitetaan 10. Noni, nyt mä oon valmis! Täältä mä näytän nyt! Tadaa! Täältä mä tuun. Vähän hassun näköiset ne housut.
vaan laittaa pyjamat, kun ne on pyjamissa. Meikäläisen asu on tällainen. Housut on. Nämä on yhdet suosikkihousuista nyt. Liloja heuksia en saanut. Ärsyttävää. Se on laittanut tommoset väsyneet silmät. Tai ne näyttää mun silmään väsyneen. Noho, siinä on raitapökät. Onkohan sillä oikeesti tommoset raitapökät? The winners are... Miksi ei minua ikinä? Nää ei tykkää musta. Mulla on liian huonot asut. Ne ei varmaan tykännyt mun kurttuhousuista tai jotain. Teillä ei oo muotitajua. Te tunnette mut. Dress-up-pelit on kivoja. Jos tää video saa 10 000 tykkäystä, se on aika paljon, pystyttäkö? Niin sit mä teen lisää Robloxia. Eli pistä kanava tilaukseen, pistä kommentteihin, että mitä Roblox-peliä sit pitäis pelata, jos mä pelaan lisää. Ja käy katsoa seuraavaksi vaikka mun Movie Star Planet-videoita, musta tuntuu, että sä voisit tykätä niistä. Ja joo, mulla oli oikeesti ihan hauskaa. Mä varmaan jatkan tätä täällä ihan vaan, koska tää on aika kivaa. Ei muuta kuin, että me nähdään seuraavassa videossa ja sinne, joten bye bye!